Päävalmentaja Sami Kapanen, ässät kaatui perjantaina Mittelössä. Ajatukset pelistä? Kaoottinen. Siis lopputulema todella hyvä ja meille äärettömän tärkeä iso voitto, 3 pistettä. Aloitettiin hyvin. Eka erän loppu jo vähän sellainen, että me ei enää ihan pysytty niissä oikeissa asioissa kiinni. Kakkoserä oli todella luokatonta ja mun mielestä oli jo niin kuin siinä pisteessä, että me pakotettiin vastustaja takaisin pelin mukaan. Tuntui, että ne ei tänään oikein lämmennyt alkuun tuohon matsiin ja kyllä me kaivettiin erinäiset keinot, että saatiin vastustaja hereille ja otteluun matkaa ja tehtiin turhan vaikeaksi itselle, mutta 3. erän reaktiota ihan hyvä. Teksieri antoi hyvän energiavaihdon siihen 3. alkuun ja joukkue komppasi siitä ja koppasi matkaa ja se oli sitten ihan ok, mutta et kyllä me niinku turhan vaikean kautta aina mennään. Millä miettelee päävalmentaja päästää pelaajat joulunviettoon? Ihan positiivisin, että se, että niinkin paljon kuin meillä peli vielä aaltoilee ehkä otteluiden välillä ja ottelun sisälläkin, niin kyllähän se niin kuin Karjala tauon jälkeen, Helsingin EHT:n jälkeen, niin pelaaminen on ollut todella paljon niin kuin parempaa, että peli on ollut kokonaisvaltaisesti parempaa ja tulos on ollut hyvin paljon parempaa ja sitä kautta niin me ollaan tavoittelemassa niitä juttuja, mitä me ollaan tältä kaudelta haluttu ja menossa kohti parempaa, mutta tietysti irti ei voi päästä ja nyt pitäisi hetki levätä ja nauttia, mutta että tietyllä tavalla niin kuin koneisto pitää käynnissä. Että se, että me aloitetaan toi Spengleri niin heti joulun jälkeen ja korkeassa olosuhteissa ja vähähappisessa olosuhteissa, niin tarkoittaa sitä, että jalan ja keuhkojen pitäisi olla valmiin heti 2.7, että se tulee aika shokkihoitoon, kun mennään 1.6 kilometriin, niin se on aika erilainen elämys. Otetaan somesta tässä vaiheessa. Julia Manninen kirjoittaa, millä miettelä joulunviettoa, kun voitolla pääsee pienellä tauolla? No tuossa on niinku parikin voittoa, että se, kyllä se ihan hyvin mieli ja joulu on itselle todella rakasta aikaa ja uskoisin, että monelle muullekin ja nämä on niitä harvoja hetkiä, että päästään perheiden kanssa ja ystävien kanssa nauttii ihan niin kuin levosta useamman päivän ajan, niin mitä otetaan kiitollisena vastaan ja se, että siinä on voitot alla, niin tekee sitä olosta niin aika paljon niin kuin rennompaa ja helpompaa. Otetaan loppuun, pystyykö päävalmentaja joulun aikana niin jättämään jääkiekko vähäksi aikaa ja miettimään vaan joulusia asiat? Mä lupaan ja alleviivaan, että tämän haastattelun jälkeen mä kävelen tuohon vasemmalle ja puku pois naulaan ja siviilit päälle ja mennään kotiin ja seuraavan kerran kiekkoon mietitään 26 Tapanin päivänä ja lähdetään kohden Sveitsiin. Jaakko Rissanen, ottelu Ässiä vastaan takana. Minkälainen analyysi pelistä? No, huikea lähtö oli. Eka erä oli todella hyvää ja toinen oli todella huonoa ja kolmas oli vähän siltä väliltä, että kevähän alkoi painaakin jo kaikilla, mutta ihan hyvin taisteltiin kuitenkin. Oma peli kuitenkin siellä 1+2. Miten summaisit tulosten taakse? No hyvä ilta oli, että itse asiassa ollut niin kuin pidempään jo kyllä tuolla ketjulla itse mennyt ihan hyvin, että jos niin voi joskus sanoa, että vähän huonoa tuuria, niin ehkä nyt on ollut sitä, että 5-5 ollaan kyllä ihan hyviä mun mielestä monena iltana oltu, että ylivoimassa on se ongelma ehkä ollut, että hyvä, että nyt tuli onnistumisia. Joulutauko tulee tähän väliin, niin mitä se tarkoittaa pelaajalle? Pääseekö sitä vähän rentoutumaan ja ottamaan ajatuksia pois jääkiekosta? No kyllä, itse ainakin ajattelin, että lähden tyttöystävän vanhempien luokse Lappeenrantaan sitä suoraan ajamaan, että siellä on ollut nyt 4 vuotta putkeen joulu, että sinne taas mennään. Täällä on meillä somen puolella varmasti paljon katsojia illalla, niin onko jotain jouluterveisiä ennen kuin sitten taas seuraavan kerran nähdään sut kaukalossa? No ei ihmeitä, hyvää joulua ja jatketaan tammikuussa taas. Jos vähän enemmän saisi vielä katsojia paikalle, niin koska me sitten pelattaisikin vielä vähän paremmin.